everyone if I say something first in English. Yesterday was a very good and important day when Foreign Minister Kuleba from Ukraine was here. Finland and many Nordic and Baltic countries, we visited just Kiev, and it was important to hear Minister Kuleba yesterday here to actually appeal to NATO countries also on reconstruction of his country and support to Ukraine. We also had a trilateral meeting between Turkey, Finland and Sweden, and it was also very important to have that in the ministerial format here in Bucharest. Ja sitten jos otan suomeksi, niin eilen oli tosiaan tärkeä päivä, eli pystyttiin kuulemaan ulkoministeri Kulebaa Ukrainan tilanteesta, ja tietysti meillä oli tämmöinen tuore analyysi itsellämme sen vuoksi, että oltiin pohjoismaisessa ja balttiryhmässä juuri käyty Ukrainassa, nähty pommitusten jäljet, ja ministeri Kulevalla oli erittäin vahva vetoomusten energiajärjestelmän korjaamiseksi, ja pystyttiin kertomaan myös Suomen puolesta, että etsitään tämmöisiä nopeita tapoja, myöskin niin, että ehkä meidän energiayhtiöt ja yksityinen sektori voisi auttaa Ukrainaa tässä tilanteessa. Osallistuttiin myös G7 Plus-ryhmän kokoukseen Ukrainan jälleenrakentamisesta. Se oli ensimmäinen kerta, kun Suomi oli kutsuttu siihen kokoonpanoon myös mukaan, ja varmasti johtui siitä, että meillä on ollut merkittävä panos sekä sotilaallisessa tuessa että jälleenrakennustuessa Ukrainalle. Ja sitten oli kiinnostava tapaaminen kolmikannassa Turkki, Suomi, Ruotsi. Omat havaintoni siitä tapaamista oli, että virkamiespuolella on päästy aika hyvin eteenpäin. On ollut Helsingin kolmikantakokous, on ollut Tukholman kolmikantakokous, ja ainakin Suomen osalta tilanne näyttää siltä, että ollaan pystytty täyttämään niitä odotuksia ja sitoumuksia, joita siinä kolmikanta-asiakirjassa on tehty. Mitään tällaista tarkkaa ratifiointiaikaa ei Turkilla ole ilmoittaa tässä tilanteessa, mutta todettiin, että nämä keskustelut jatkuu, ja sekä virkamiestasolla että varmasti poliittisella tasolla tulee lähiaikoina vielä olemaan Suomen ja Turkin välisiä yhteyksiä. No, keskustelun henki oli sanotaan sillä tavalla asiallinen, että käytiin läpi niitä listauksia ja kohtia, joista on sovittu Madridissa kesäkuussa, ja sitten saatiin vahvistus siitä, että myöskin Suomen osalta nämä ehdot on monella tavalla jo täyttyneet, mistä aikaisemmin sovittiin. Eli siinä mielessä asiallinen ja semmoinen rakentava henki, että päästään varmasti eteenpäin. Vastauksestamme kuuluu se, että Suomi on tehnyt kaiken, Suomi on odottanut Ruotsia, niin mitä Ruotsin pitää vielä konkreettisesti tehdä? No, näissä listauksissa, joita Madridissa käytiin läpi, niin siellähän oli nimenomaan Turkin vaatimuslistalla tämä terrorisminvastainen taistelu, PKK-ryhmään kohdistuvat toimenpiteet. Suomen osalta on todettu, että PKK on meillä kielletty terroristiryhmä, se on koko Euroopassa kielletty terroristiryhmä, ja samantapaisia linjauksia on Ruotsillakin, et en osaa tässä erotella Ruotsin ja Suomen politiikkaa näiltä osin. Tietysti tosiasia on se, että Ruotsissa ylipäätään on enemmän kurdeja ja kurdipakolaisia, ja tämä varmaan vaikuttaa siihen, että myös enemmän sitten tällaisia henkilöitä, joita Turkikin seuraa. No, ei voi ottaa kantaa oikeastaan tämmöisiin tuleviin tai spekulatiivisiin turvallisuustapahtumiin tai sotatapahtumiin, mutta tämän Syyriaan, Irakiin kohdistuneen operaation osalta, kun tapasin tai olin yhteydessä ulkoministeri Mevlut Çavuşoğlu'n aiemmin, ilmaisin huoleni siitä, että siviilit ovat kohteena tällaisessa operaatiossa, ja että Suomi ei voi tietenkään mitään sellaista operaatiota hyväksyä, missä siviilit ovat kohteena. Vastaus oli silloin, että Turkki pyrkii täsmällisesti kohdistamaan operaationsa niihin henkilöihin, jotka oli syyllistyneet, ja ryhmiin, jotka oli syyllistyneet tähän Istanbulin iskuun. No, det var mycket viktigt att vi kunde ha här på politisk nivå mellan ministrar den där debatt om Finlands och Sveriges medlemskap i NATO, ja kunde märka till att Sverige har också gjort mycket, och den nya regeringen i Sverige har gjort mycket, och det var mycket viktigt möjlighet att berätta till Turkiet vad Sverige har gjort och vad Finland har gjort och hur vårt tjänstemänkontakter har funkat den där tiden. Vi kunde inte
ha någon viss tidtabell från Turkiet, men det var viktigt att möten här var på politisk nivå. Förstås, vi också har haft mycket stöd från andra NATO-medlemmar, de som har ratificerat. Förstås frågar att vad är nu saken, varför tar det så mycket tid just nu? Koska ei ole vielä mitään aikataulua, niin tarkoittaa tämä käytännössä sitä, että odotamme Turkin vaalien yli? Erilaisia mahdollisuuksia tietysti on. Emme voi vaikuttaa siihen Turkin poliittiseen päätöksentekoon Suomena tai Ruotsina niin paljon. Voimme vaikuttaa siihen, mitä itse teemme tässä tilanteessa. Ja tänään tulee tietysti toinen tärkeä tapaaminen, kun meillä on sovittu kolmikantakeskustelu Unkarin kanssa. Myöskin Unkarin on pidetty jatkuvasti yhteyksiä. Ja Unkarin tämä päivämäärä, parlamenttikäsittelypäivämäärä on muutamia kertoja siirtynyt. Ja tänään varmaan kuulemme, että missä Unkarin kohdalla mennään. Että meille on yhtä tärkeä niin Unkarin kuin Turkinkin ratifiointi. No, olen ollut säännöllisesti yhteydessä ulkoministeri Petteri Sjartoon tässä välissä. Ja tietysti kun aikataulut ovat siirtyneet, niin olen ilmaissut pettymyksen siitä, että meillä on odotettu jo tämän vuoden aikana tätä Unkarin ratifiointia, ja kuulemme nyt varmasti tänään sitten tarkemmin tästä. Ymmärrän, että heillä on uusia päivämääriä katsottuna. Katsotaan, mitä Unkari ilmoittaa. No, olen sanonut, että lehmän hermojahan tämä vaatii, tällainen toiminta. Ja olen vedonnut siihen, että Natossa on kuitenkin avointen ovien politiikka. Et periaatteessa sellaiset maat, jotka hakevat Naton jäsenyyttä ja täyttävät nämä Naton kriteerit, muun muassa sitten puolustuspanostuksen suhteen ja rajojensa turvallisuuden suhteen ja näin poispäin, niiden pitäisi päästä Naton jäseneksi. Ja Natohan itse korostaa kaikissa tapaamissa tätä avointen ovien politiikkaa. Ja tietysti tässä Suomen ja Ruotsin jäsenyyshakemuksen kohdalla sitä testataan. Eilen illalla esimerkiksi illallisella tai päivän aikana niin Suomen ja Ruotsin puolesta Turkia ja Unkaria? Minulla oli mahdollisuus, tämä kokoushan on myöskin monien käytävätapaamisten kokous, ja oli mahdollista jutella niin Kanadan ulkoministeri Jolien kuin brittien Clevelin ja Tony Blinkenin, USA:n Tony Blinkenin ja Stoltenbergin ja muiden kanssa, että oli aikamoinen verkosto niidenkin lisäksi, joita normaalisti näkee EU-ministerikokouksissa, ja sehän on tämmöisten kokousten suola, että pystyy vetämään hihasta ja kysymään, mitä ajattelette tästä, ja kyllä tunnelma kaikilla keskeisillä toimijoilla on se, että nyt olisi aika Suomen ja Ruotsin päästä mukaan. Hyvin paljon puhuttiin myös tästä Puolaan tapahtuneesta ohjusepisodista, joka sitten onneksi ei ollut Venäjän isku, mutta jos olisi ollut ja NATO olisi ryhtynyt joihinkin vastatoimenpiteisiin, missä sellaiset maat, jotka ovat nyt tässä odotushuoneessa, niin olisivat sellaisessa tilanteessa. Ja tämän argumentin kyllä NATO-jäsenmaat ymmärtävät. Että kysymys on näiden maiden turvallisuudesta. Missä tällaiset maat olisivat? Silloinhan joutuisi sellainen maa, joka on ikään kuin odotushuoneessa tai on tässä invitee tarkkailustatuksella, niin miettimään myöskin oman turvallisuutensa kannalta tilannetta, kun ei ole vielä Naton 5. artiklan suojaa, ja kaikki ymmärtävät, että tilanne on tältä kannalta vaikea. Nyt jatkan. Kiitos.